sekä Suomen hottiakin hotimmat maajoukkueen luistelijat Julia Tutkila, Rosalina Kuparinen ja Seini Rantanen. Vain 3 tähtiluistelijaparia on enää jäljellä ja tänään todellakin selviää, että ketkä 2 paria pääsevät ensi viikon lauantain finaalilähetykseen. Panokset ovat siis todella kovat ja ilmassa on sitä kuuluisaa suuren urheilujuhlan tuntua, eli finaalipaikat jaossa niin kuin Jukka-poika äsken meille lauloi. Tänä iltana taitoa ja tunnetta jäällä teille tarjoilevat kauden aikana huikeasti kehittyneen tähtiluistelijaparimme, laulaja lauluntekijä sekä uunituore isä Arttu Viskari ja Evelina Pelto. Finaalia ja paha paikka tipahtaa pois kilpailusta, eli pitäkää nyt huolta siitä, että se oma suosikkinne pysyy viimeiseen asti mukana. Äänestäkää sitten finaaliin oma suosikki. Sitten taas kuunnellaan, mitä ohjelmasta sanotaan, että menikö kaikki niin kuin pitikin. Ja taas meni kerralla hurtti, hienoa! Jes, eli nyt otetaan sellainen pieni jäädytystauko tähän jäälle ja heti sen jäädytystauon jälkeen otetaan vähän hauskutusta teille, eli tänne tulee herrasmies kertomaan hauskoja tarinoita, eli älkää lähtekö kauas. Muistutan sen verran, että tässä on monta mainoskatkoa. Mainoskatkolla voi käydä vessassa, mutta ymmärrätte varmaan, jos 350 ihmistä lähtee vessaan ja mainoskatko kestää 4 minuuttia, niin te ette ehdi takaisin. Jos ette ehdi mainoskatkon aikana tulee takaisin, niin joudutte tuolla takana odottamaan seuraavaa mainoskatkoa. Eli olkaa silloin aina nopeita, käykää mieluummin nyt ennen lähetystä kuin sitten lähetyksen aikana. Mutta nyt odotellaan ihan hetkiä, kun jää on valmis ja sitten otetaan toisenlaista viihdettä ja sen jälkeen päästään aloittaa.